Ensimmäinen pointtini on, että on menossa kaksi erillistä kehitystä. Toisaalta maapalloinen, miksi me kutsumme sitä hienosti globalisaatioksi, tapahtuva kehitys, jossa kaikki keskittyy. Rikkaat rikastuvat, suuret yhtiöt paisuvat, pankit jättiläistyvät, rakennetaan metropoleja, suurempia yksiköitä, ihmiset viedään megapoleihin asumaan, suuriin kaupunkeihin, joissa voi olla jopa 100 miljoonaa asukasta vuosisadan loppuun mennessä. Se on keskittyvä kehitys. Mutta sen rinnalle on syntynyt kokonaan uusi maailma. Se on syntynyt osin tietotekniikan, tietoverkkojen, kuten internetin avulla, mutta se ei ole tekniikkaa. Siinä on kysymys siitä, että me ihmiset olemme alkaneet taas tehdä asioita yhä enemmän ja enemmän yhdessä. Olen kutsunut sitä kirjassani nimellä glokalisaatio, uusi paikallinen, joka on ihmisten yhteistekemistä ja yhdessä puuhaamista. Se on kimppamaailma, johon olemme menossa.